meiltä odottaa? No. Ihan sikakivaa. Mun äiti on varmaan antanut mulle ihan sikakivan lahja. Ja sitten äiti ja isi onnittelee mua. Ja sitten kaveritkin onnittelee. Ja tästä tulee ihan hirveän kiva päivä. Jee. Yeah. Nyt mä menen pukemaan ihan sikahienot vaatteet. Ja sit mä sen ihan sikahienon aupala. Pikkutyttöni. Rakkaudella äiti. Miksi sinun pitää vaihtaa rakkaudella? Hyvä sinä. Huomenta kulta, syö aamiainen ja lähde ajassa kouluun. Minulla menee tänään illalla myöhään työpalaverin vuoksi. Äiti. Selvä sitten, ei mitään muutakaan. Tämä menee ihan pian. Hei, tuutko muuten illalla luistelee? Mä ja Minttu mennään ainakin. En mä tiedä. No, vaikka ei mulla mitään muutakaan tekemistä oikein. Ei niitä näy, niin mä alan kai laittaa nyt vaan luistimia.
luotiin vähän herkkuja. Ja sun syntekortti. Kiitos, te olette oikeesti ihan parhaita. Ai niin? Ei, tässä on vielä tällaiset. Oikeesti, ihan mahtavia. Elokuvaliput.